Hei. Tänään yritämme ratkaista mysteerin konsonanttien kanssa. Voi olla, täytyy soittaa hätänumeroon 112. Puhutko sinä suomea? Ei, en puhu. Minä puhun englantia. Puhua. Puhutko? Voi ei, mikä tämä on? Kirjoittaa. Kirjoittaa. Kirjoitatko sinä tekstiviestin? Joo, minä kirjoitan ja sinä kirjoitat myös tänään. Hän kirjoittaa joskus. Me kirjoitamme testin joka toinen perjantai. Kirjoitatteko te? He kirjoittavat tekstiviestin ainakin kerran päivässä. Mutta minä en kirjoita. Pojat eivät myös kirjoita. Kukaan ei kirjoita. Puhua. Helppo. Kirjoittaa. Konsonantit. Juotko sinä kahvia? Ei, en juo. Minä juon vain teetä. Ei ole konsonantteja. Menetkö sinä torille? Ei, en mene. Minä menen tuomiokirkkoon. Minulla on mysteeri konsonanttien kanssa. Etsin informaatiota. Ei konsonantteja. Voi ei. Ajatella. Ajatella. Ajatteletko sinä minua joskus? Joo, minä ajattelen. Ja sinä ajattelet ehkä myös joskus minua. Hän ajattelee minua joskus. Me ajattelemme. Usein suomen kieltä. Ajatteletteko te äitiä koskaan? He ajattelevat ystävää ainakin kerran päivässä. Mutta minä en ajattele mitään. Pojat eivät myös ajattele. Kukaan ei ajattele. Ajatella. Minä ajattelen. Miksi teet? Pelaatko sinä jääkiekkoa? Ei, en pelaa. Minä pelaan shakkia. Pelaatko? Ei konsa. Mutta voi, voi ei. Mikä tämä on? Tavata. Tavata. Treffata. Mitä ihmettä? Tavata. Tapaatko sinä ystävän bussissa? Joo, minä tapaan ja sinä tapaat myös minun ystävän bussissa. Hän tapaa ystävän ravintolassa. Me tapaamme baarissa lauantaina. Tapaatko sinä sinun rakkaan joka päivä?
He tapaavat ystävän usein. Minä en tapaa ketään. Olen yksin. Kukaan ei tapaa minua. Tavata. Minä tapaan. Probleema. Joskus oranssivariantti, joskus sininen variantti. Mikä logiikka? Onko logiikka? Voi ei. Mikä logiikka? Tapan kärpäsen. Mutta en halua tappaa hiirtä. Tapaan ystävän. He tapaavat äidin. Liikun joka päivä. He liikkuvat ahkerasti. Sauna lämpenee. Annan lahjan. He antavat kakkua. Luen kirjan. Hän lukee kirjaa. Lennän Thaimaahan. Lintu lentää. Minä kirjoitan. Hän kirjoittaa. Minä juttelen, minä tapaan. Mitä ihmettä? Miksi? Mikä tämä on? Voi ei. Pää räjähtää. Nyt täytyy tilata ambulanssi. Yksi, yksi, kaksi. Yksi, yksi, kaksi. Yksi, yksi, kaksi. Yksi, yksi, kaksi. Joo. On systeemi. Täällä perusmuoto. Hän ja he. On tämä vahva variantti. Tämä vahva variantti. Mutta minä, sinä, me, te on pieni variantti, sininen variantti. Täältä löytyy sininen variantti. Minä, sinä, me, te. Joo. Yksi, yksi, kaksi. Yksi, yksi, kaksi. Minä kirjoitan. Sininen. Minä tapan. Perusmuoto tappaa. Oranssi variantti. Minä liikun. Sininen variantti. He liikkuvat. Oranssi variantti. Minä luen. Se on koko pois. Mutta hän lukee, oranssi variantti. Minä lennän, on sininen, minä lennän. Mutta
lintu lentää. Minä annan, mutta he antavat. Hän antaa, mutta minä annan. Hän leikkii, mutta minä leikin. Hän tappaa, mutta minä tapan. Hän ottaa, mutta minä otan. Hän lukee, mutta minä luen. Hän leipoo, mutta minä leivon. Hän huutaa, mutta minä huudan. Hän onki, sama kalastaa, hän onki, mutta minä ongin. Hyvä. On logiikka. Mutta verbityyppi 1. 1-1-2. Verbityyppi 1. Joskus tulee toinen systeemi. Jos on verbityyppi 3 tai 4 tai 5. Aina persoonissa. Aina on tämä oranssi variantti. Vahva variantti. Vain sanakirjassa. Sininen variantti. Ja nyt on negatiivinen systeemi. Perusmuodossa. Sanakirjamuodossa on tämä heikko. Tämä variantti. Esimerkiksi tavata. Tavata. Minä tapaan. Sinä tapaat, hän tapaa. Ajatella, ajatella. Minä ajattelen, sinä ajattelet, hän ajattelee. Tai tärkeä verbi, suudella, suudella. Minä suutelen. Sinä suutelet. Hän suutelee. Kaikissa persoonissa tämä vahva, kun on verbi tyyppi 4. Esimerkiksi jutella tai tavata. Tapaan ystävän. He tapaavat äidin. Sauna lämpenee. Vielä tässä lyhyt versio. Kun on verbi tyyppi 1, perusmuoto hän ja he on tämä variantti, vahva variantti. Oranssi variantti. Minä, sinä, me, te tai negatiivinen verbi on tämä sininen variantti. On logiikka, mutta ei ole helppo logiikka. Verbityyppi 3, 4 ja 6. On negatiivinen konsonantti. Sanakirjassa perusmuoto on se heikko,
variantti, sininen variantti. Kaikissa persoonissa. Minä, sinä, hän, me, te, he. Tämä vahva oranssi variantti. Kaikki kombinaatiot S-konsonantin kanssa tai TK. Ei vaihtelua. Ei ole vaihtelua. Ei tarvitse muistaa. Tarvitsetko ambulanssin? Nyt on sinun vuoro. Miten se menee? Kirjoittaa. Minä, sinä, hän, me, te, he. Tuleeko TT vai T? Miten se menee? Kirjoittaa. Sano sinä. Miten menee? Onko sinulla sama? Hän ja he, kaksi teetä. Lukea. Miten se menee? Minä, sinä, hän, me, te, he. Tuleeko K vai EK? Miten sanot? Puhu nyt. Onko sama? Luen, luet, lukee. K tulee hän ja he muodoissa. Vielä ensin katsot, onko verbityyppi yksi. Miten tulee nukkua eri persoonissa? Onko yksi vai kaksi koota? Onko sinulla sama? Hän nukkuu, he nukkuvat, mutta minä nukun, sinä nukut. Sininen variantti. Antaa. Onko NT vai NN? Mikä verbityyppi? Onko vielä verbityyppi yksi? Annan, annat, mutta antaa. He antavat. Perusmuoto hän ja he. Sama konsonantti. Jutella. Miten se menee? Tuleeko TT vai T? Ensin katsot, mikä verbityyppi. Ahaa, ei ole. Ykköstyyppi. La, lä. Toinen logiikka. Tuleeko TT vai T?
tee. Puhu sinä. Minä. Onko sama? Kaikissa persoonissa tupla T. Vielä yksi esimerkki. Tärkeä verbi suudella. Mikä verbityyppi on la lopussa? Kaikissa persoonissa. Mikä konsonantti tulee? Miten sanot minä, sinä, hän, me, te, he? Oliko sinulla sama? Kaikissa persoonissa tee. Hyvä. Näin voit jatkaa treeniä. Toivottavasti mysteeri vähän ratkeaa.